Pääasiassa asiakkaat voi ostaa mun tuotteita jälleenmyyjiltä. Niitä on Suomessa vaihtelevasti semmoinen kymmenkunta ehkä tällä hetkellä. Ja tuotteita voi ostaa verkkokaupasta ja sitten vaihtelevasti käy messuilla ja erilaisissa tapahtumissa. Mutta myöskin soitellaan kotia ja kysytään, että löytyykö sitä ja löytyykö tätä. En nähnyt verkkokaupassa, mutta tiedän, että sinulla voisi olla myöskin sitten ihan sitä kautta on joskus myyntiä. Mutta jälleenmyyjät on niitä mun niinku ykkösmyyjiä, että ne on enemmän kuin myyjiä, ne on enemmän ystäviä ja perheenjäseniä. No, jälleenmyyjien kautta sen takia, että sehän on semmoinen ajallinen kysymys. He tekevät siellä sen myyntityön, niin totta kai niin kuin jälleenmyyjien kautta. Verkkokauppa on mulla vähän semmoinen ikään kuin tukitoimi, että sielläkin sitä myyntiä jonkun verran on, mutta kun se nykyään täytyy olla. Ja sieltä taas sitten tulee ehkä sitä katemyyntiä, vähän paremmalla katteella olevaa myyntiä. Ja sitten messuissa on kiva olla myymässä, sekin on totta kai niin kuin sitä parempaa katemyyntiä, mutta se on myös sitä mainostusta ja markkinointia esillä oloa, asiakkaiden tapaamista ja sitä vuorovaikutusta. No, näkyvyyttä totta kai on nämä somekanavat, että siellä pitäisi olla tosi aktiivinen. Sieltä ohjataan niitä asiakkaita sitten pääasiallisesti sinne verkkokauppaan, mutta myös sitten jälleenmyyjille, että some totta kai. Mä käytän oikeastaan pääasiassa Instagramia, mulla on Facebookikin, mutta mä en ole koskaan ollut jotenkin sinut, mä en ole henkilökohtaisesti missään sosiaalisessa mediassa ollut koskaan. Niin en ole sillä tavalla ollut niin kuin innostunut siitä Facebookista koskaan. Tiedän, että mä jätän hyödyntämättä ihan hirveästi tätä sosiaalista mediaa, mutta se on vaan ajankäytöllinen kysymys, jostain on pakko luopua ja en halua olla niin kuin yömyöhään asti yrittäjä, että sitten ne viimeiset tunnit käyttää siihen, että somettaisiin, niin on vaan päätynyt sitten semmoiseen ratkaisuun, että Instagramia käytän. Ehkä kai sinne TikTokiin on pakko jossain vaiheessa mennä. Mutta joo. No, ne messuthan on sitä henkilökohtaista myyntityötä. Ja mun kohdalla se on ehkä enemmän semmoista jutustelua asiakkaan kanssa. Ja sit siinä vaiheessa, jos näkee, että asiakas vaikka haluaa sitä mielipidettä niistä, mikä hänelle passaisi tai minkä hän valitsisi, niin silloin olen niinku apuna siinä kertomassa omia mielipiteitä, mutta mä en oikein ole semmoinen myyjä. Että sitten asiakas sen tapahtuman jälkeen ihmettelee, että kuinka monet hän sitten tulikin ostaneeksi. Et enemmän ehkä on siinä niin kuin asiakkaalle sillä tavalla tukena siinä, mutta en osaa tyrkyttää. Muutaman niin kuin vloggaajan kanssa teen yhteistyötä, niin se on ehkä sitä kylkiäisjuttua sitten, että he mainostaa minun tuotteita, he järjestää arvontoja. Ja sitten siinä minä olen lahjoittanut palkinnon ja tavallaan sitä kautta sitten hänen asiakkaita siirtyy tai hänen seuraajiaan niin siirtyy sitten minun seuraajiksi ja kenties ovat tulevia mahdollisia asiakkaita. Joskus on ollut verkkokaupassa jotain ystävänpäiväjuttua, että ystävänpäivä sesonkin akotilaa, niin saa sitten vaikka jonkun lahjan kaupan päälle, mutta vähemmän on niin kuin semmoista. Verkkokaupan asiakkaita muistan kyllä aina pienellä lahjalla, mutta ehdotukset jutun tekemisistä tai on pikkulehtijuttua tai jotain, niin totta kai niihin sitten lähden matkaan, mutta en tietoisesti pyri. En esimerkiksi lähetä julkisuuden henkilöille tuotteita, en sitä kautta pyri heitä saamaan niin kuin, tai saamaan sitä kautta sitä näkymyyttä, että heillä olisi jossakin ollut niitä. Että toki jos joku toinen niitä sitten laittaa tai on tutun tuttu, niin sitten voin antaa tai myydä, mutta en niin kuin lähtökohtaisesti en itse siihen pyri. No, mulla on periaatteessa vuosittain markkinointikalenteri, missä on ne päälinjat ja niihin on sitten ne suunnitelmat, että mikä olisi tavallaan se tavoitemyynti. Sitten sitä totta kai rytmittää messukalenteri ja messuilla on aina se tavoitemyynti.
Mutta koska teen yksin ja pyöritän yritystä yksin, niin siinähän seinät ja ne viivat, nehän paukkuu ja venyy. Mutta kyllä siellä on ne pääajatukset, mistä ehkä niin kuin kokemuksella tietää, että nämä on niitä hetkiä, mihin kannattaa satsata. Ja nämä on sitten niitä välikuukausia, mikä mun täytyy vapauttaa sitten sille työn tekemiselle. En ehkä budjetoi ihan niin kauheasti sitä. Se on ehkä tämä on niin sillä lailla pienimuotoista toimintaa, niin tässä ei liiku semmoiset miljoonien budjettirahat. Niin